No niin, iPhone 5 kuvataan, eli vähän letkeämpi työpäivä tänään. Mun piti olla valkuissa tuossa aamulla, mutta Eija tuli sitten mun puheelle, että hän haluaisi jutella ja hän sanoi sitten, että sä lähdetkin valokuvaamaan tänne palveluntorille. Mentiin ensin tonne klubitilaan, kun sanottiin klubikatoa, että sanoi toi Jenni, ohjaaja, että hän tunnetaan klubitilan, että sinne mennään. Ja niin sitten mentiin klubitalolle ja sittenhän se oli väärä paikka kokonaan. Ja sitten tultiin tänne niin aika letkeä tämmönen maanantai-päivä. Ja oma työohjaaja, siis mun oma ohjaaja ei ole tänään töissä. Mun oma ohjaaja ei ole tänään töissä. Ja sen takia sitten mahdollistui tällainen valokuvaussessio. Muutenhan mä olisin ollut sitten siinä Metsähotel Team ryhmässä, mutta kun ei ollut tuo meidän oma ohjaaja tänään paikalla siinä, niin kun se ei ollut ollenkaan paikalla tänään, niin päästiin tämmöistä valokuvausittua. Muuten mä olisin ollut siinä Metsähotel Team ryhmässä, että meillä olisi maanantai mennyt sanotuspajassa, mutta nyt kun mun oma ohjaaja ei tänään ollut paikalla, niin se oli vähän tämmönen erilaisuuden mahdollistaja, että päästiin tällaista erilaista nyt sitten tekemään. Applella on vähän erikoista kuvata videoita. iPhonein akkuhan ei mikään paras ole miehiään, vaikka täällä on tämä alhaisen virransäästö käytössä kuitenkin. Se kun on Androidissaan puhutaan, että se on niinku tämä virransäästö, mutta Applessa se on alhaisen virransäästö. Ja kun tämä on tämä Darwinin käyttöjärjestelmä, niin sitten tavallaan niinku tässä nämä toiminnot löytyy eri lailla. Ja se, että Applella niin nämä tämmöiset kuvakaappaukset tehdään samalla, niin kuin, että ne saa Applessakin jo kuvakaappaukset niin kuin Androidilla, mutta kuvakaappaukset tehdään Applella vähän eri lailla ja sovellukset ladataan eri lailla. Että kun on tavallaan taas Android ja iOS tietysti erilaisia. Android ja iOS on täysin kaksi eri niin käyttöliittymääkin, että kyllähän niillä niin tämä tekeminenkin tapahtuu ja täysin eri lailla. Ja sitten mä ajattelin, kun jos on iOS 10. jota avataan YouTubeen, niin se ei toimi. Ja 12.3.6, kun taas on tää iOS-versio, se on uusin tähän 5 mitä saa. YouTube ainakin toimii. Se näyttää YouTubelle päivitys, mutta mun ei tarvitse päivittää sitä, kun mä voin käyttää sitä YouTubea ja se kuitenkin toimii. Ja tänään mun ystävän kanssa emme äänitä, koska minä käytän tätä iPhonea, koska minä olen niin tykästynyt tähän iPhoneen. Ja ohjaajat sanoo sitä, että mun pitää lopettaa tää kännykän vaihtaminen ja kännyköiden tällainen veslaaminen, että mun pitää niinku tiettyjä, että yhtä puhelinta pitää käyttää, että mä lopetan tällaisen, että tämmönen tulen kiitos. No mennään. Että tämmönen puhelinten niinku vaihtaminen täytyy lopettaa, että yhtä puhelinta mä käytän en mitään muita, että kun muuten se on semmoista puhelinvekslamista.